Saksalainen kympistä tai haluaisi tehdä kukaan. Ei! Moro, se on Ara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä ollaan taas jälleen kerran maauimalassa ja tänään te katsojat saatte päättää, mitä temppuja me yritetään tehdä. Tänne on tulossa myös Dino Erling paikalle ja sieltähän hän saapuukin itse asiassa. Te olette paljon kommentoinut viime videoa, että haluatte nähdä Ninolta kartsa comebackin, joten se tulee, ei anneta armoa Ninolle, mutta tänään te päätte mitä tehdään. Aloitetaan vähän helpommista, kun mihin kello aika vähän ollaan vähän vielä, että sä just heränneitä. Sieltähän Nino saapuukin paikalle. Eikö te näette ihmiset, hiuksi ei ole laitettu. Eli me ollaan just herätty. Me ollaan just herätty. Eli alkaa ruokua, että me ei olla enää niinku... Nuoria. Niin. Mä laitoin siis Instagramiin semmoisen boksiin, mihin mä laitoin temppuun, niin niitä on ihan sikana. Siis oikeesti satoi. Niin tää on hyvä, koska tulee yritettyä kaikkea, mitä ei tulisi mieleen koittaa, vaikka ne ei ole välttämättä vaikeita, niin tässä voi vähän oppia samalla jotain. Lähdetään siitä temppujen pariin. Aloitetaan tietenkin vähän helpommista ja ehkä loppuun kohde vähän pahempia, mutta näitä on tosi paljon. Ja kiitos kaikki, ketä on laittanut IGS näitä kysymyksiä. Muistakaa seuraa IGS Arttu Laikinen, niin sinne tulee vielä tämmösiä juttuja. Kanava kanssa laittakaa tilaukseen. Hei, 60 000 tilaa tullut täyteen, niin seuraavaksi 70 000 täyteen. Eli nyt tässä kohtaa kanava tilaukseen ja mä aloitan nyt sendailemaan. Let's go. Mitä veivat? Miltä se tuntuu, kun heti aamusta me ollaan täällä ekällä paikalla? Mulla on todella ristiriitaiset fiilistä. Onko se niinku hyvä vai huono asia? En mä tiedä, varmaan molempia. No niin, hyvä. Kiva, kun oot täällä. Ja... Kiva olla täällä. Hyvä. Me lähdetään hyppiin. Vaati kyllä lämmittelijä. Joo, kyllä täytyy. Täytyy. Vanhoilla päivillä. Ensimmäisenä temppuna voltti 360 kartsa. Tää ei kuulosta pelottavalta, mutta on tää vähän vaikee. Mut sanotaanko tuo eka temppu ei oo mitään niinku, niin on tossakin riskissä. Tää onneksi ihan ykkösen ponnulta lähdetään aloittaa. Tota on KPS kumpi aloittaa, eli kommentoi totta kai. Onko se kivisakset paperi vai kivipaperisakset? Kyllä. Ainakin englanniksi se on. Just näin, mutta no niin. Kato tuolla paperi. Noniin. Kivi, paperi, sakset. Mentaalinen, eli niin on tää eka. 360 voltti kartsa. Peseytyy täytyy ennen windi. Älkää luukes mentä ilman suihkuuimaa. Ei missään nimessä. Oho, on tuolla. Mukavalta tuntuu tää suihku tässä, että... Niin, ei tästä oo vielä pakko lähteä. Niin, tai voi olla tässä viihdytään tänään, kun kumminkin alkaa olla jo viileä ilma täällä. Sulla on kyllä rusketusta. Ja mulla. Aika hieno! Tuli päältä, mut se oli hieno! Okei, okay, nyt lähdetään vetämään 360 kartsa eri suuntaan kuin normaalisti, eli niin sanotusti dark side, vai mikä se on se? Light channel. Niin. Seuraava temppu, Chuka Hara ja Nino lähtee koittaa, niin lähtee haastaa. Apua. Tää outoo kaiken tauon jälkeen yhtäkkiä tällasii. Hei! Hyppää selkää edellä ja käännä kartsaa, eli varmaan toi Trollstorpin temppu, niin tuolla on femma auki, niin en oo ikin tehnyt, mutta vähän koittaa. Tää on oikeesti aika pelottavaa. Muista kääntää. Joo, muistan kääntää, en mä russia saada vetää. Ok, no se on pakko tehdä. Check! Ihan säärille. Seuraavaksi pyydettiin 1080 kartsa ykkösestä. Onneksi ykkösestä, mutta tää on silti aika paha, kun ei oo tehnyt aikoihin. Siis aika nopea pyöri. Siin tää on vähän niinku pyörii joo, mut mä lähdetään koittaa. Tälle ei aamutuimaa varmasti. Niin, niin on, voi siitä olla käkällä lähteä. Ai jää. Mä voisin tulla perään. Niin. Jos uskallat. No kartsa jäi. Ei! Uudestaan! Nyt lähdetään vetää semmonen temppu kartsa backi. Mä en itse varmaan ikin tehnyt tätä. Tätä pyydetään tosi paljon. Mun mielestä ei kauhean hieno, mutta lähdetään koittaa. Tätä nyt pyydetään, niin tehdään mitä te haluatte. Te saatte päättää. Sitten on pyydetty tupla fulliin, mutta Nino on niin kova pyöriin, niin annetaan pari kierrettä lisää bonuksena, kun me antaa vähän vauhtia, niin katsotaan miten taipuu. Ainakin koitetaan. Ei ole enää vaan niinku niitä puheita. Mennään! Jätetään tohon, toi oli pieni sellainen silmäisku. Nyt lähtee tähän mennessä päivän pahi. Ykkösen ponnu, 2,5 volttia. Mä oon tehnyt tän joskus. Speedot jalas. Sito. Liian monta vuotta. Oikeesti kuumottaa, mutta mä jotenkin luulen, että se menee. Katsotaan miten käy. Sulla oli särkylääke. Tää selälle. Aa, kyllä se tuntuu. Pientä osuvaa välillä otettavaa, että voi kasvaa, niin kuin Nina sanoi vuosittain. Seuraavana Gainer saksalainen ja Nino lupas tehdä se. Joo. Kiitos. Tää on ykkönen, mutta kyllä silti pitäis sattua. No täällä oli tämmönen, kun joku ihan uusi kartsa, niin yksi mitä moni ei oo nähnyt, niin Minikimin taitto kartsa, mikä onkaan, niin mä voisin vitoset lähteä koitsaan ja ehkä jos kaikki menee hyvin, niin tänään vähän korkeammaltakin. Eikä kertaa, mutta...
Seuraavana lähdetään vetää kolmosen ponnilla eka kertaa tänään. Tätkivä kala kartsa ja fulli backoutti on pyydetty, niin lähdetään painaa. Fulli backoutti on muuten hyvä nimi, muistakaa se. Vähän myös mennä yli, mutta no se jotenkin vielä taipuu. Täällä ollaan niin sanotusti dopailemassa. Pieni lepotauko tähän väliin. Pakko myöntää, että kyllä tää menee ihan urheilusta, kun hyppii tälleen. Miltä tuntuu pitkästä aikaa tälleen hyppii vähän enemmänkin? Kierrejuttu tuli jotenkin silmälleen, niin alkoi vähän särkeä pää, mutta muuten ollut erittäin niinku antoisa. Tajuttiin tässä justiin, että kyllä meidän on pakko mennä ulkomaille. Et siellä niinku nää hyppyhommat on tavallaan alkanut, niin meidän on pakko mennä sinne hakemaan sitä nuoruuden energiaa. Teistä joku on käynyt jossain hyppypaikassa, mikä on silleen tuolla Espanjan tai Kreikan tai noitten lähellä, että tiedätte niin. Kommentoikaa ihmeessä. Joku lokakuu voisi olla aika kova. Se voisi olla aika kova. Eli laitetaan 10 000 tykkäystä tähän video täyteen, niin me lähdetään ulkomaille. Pikkasen hyppymatkalle ja muutenkin matkalle, niin laittakaa liike ja kommentoi, mihin meidän pitäisi mennä. Kyllä. Laitetaan tähän väliin vaikka yksi mainos katkoa, niin palataan katkon jälkeen. Oot kuvaavan nykyään 2 vuoden aikaa. Kaikki on elänyt vähän sumussa. Ollaan simulaatio. En näe äijät täällä oikeesti mitään temppua. Teet istunut kohta kuin 15 minuuttia tässä suihkualla. No niin, eikö dropailu saisi riittää? Kyllä vois olla ja tripla backeriihän on paljon pyydetty, niin kai se on pakko lähteä ykkösen ponnut kiskomaan. Katsotaan miten käy, vähän pelottaa, mutta se on pakko tehdä. Let's go. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jeffi! Oh, ei! Suoraan selältä, ei niinku mitenkään riittänyt. Mä en edes tiedä mitä mä lähdin yrittää, mutta välillä on niinku istuu otettavaa tässä, mutta on otettu vähän. Kato näitä muuten, kun mä heitän tätä. Tossa tulee kunnon kuplat ilmaa, tollanen niinku luonnon ilmiö. Muistakaa siis, että aina ei vaan voi onnistua ja tänään on kyllä semmonen päivä, että ei oikein mennä mikään onnistua, mutta ei se mitään. Kymppi on auennu ja täällä on pyydetty muun muassa klassik kartsaa, niin painappa yksi klassikki siitä sit. Apua. Vähän vielä nivusta. Sitten totta kai vanha klassikko eli tupla backeri paljon pyydetty, niin meitsi lähtee painaa sen nyt kypäs. Muista ihmiset tilaa ja paino tykkäys. Tikkuhyppyjen iso fani. Ja nyt mä annan tikuille yhden tiku. Ja et me saadaan tähän vähän syvyyttä, niin mä otan myös hain mukaan tähän tikkuun. Meikälä lähtee vetämään kässarista voltti päällä. Sitä oli pyytänyt yllättävän moni, mikä yllätti. Niin lähdetään vetämään. Jännittää, mutta lähdetään painaa. Tää on oikeesti vähän kuumottavaa. Ja sitten jos, tiiäksä se... Miks tää pikkuhyppy kuumottaa todella paljon? No kai nyt kun sulla on tommonen tynkö. Hai! Vai! Täällä on tilanne se, että Ara kuumottelee tuon saksalaiset kympi. Sanotaan ihmiset näin, että kun mä lähden kuvaan tämän videon, mulla on itselleni aika korkeat odotukset, että lähtee aika hyvää settiä, mutta on tullut vähän pannuja, on vähän sattunut, niin siitä hyvästä pikku rangaistus kaiken tämän päälle. Saksalainen kympi. Mä lupasin tehdä se, jos tulee 10 000 likeä Roodos videolla, se on täynnä. Käykää siitä hyvästä katsoa se Roodos videosta, että kattonut, mutta mä alkaa melkein nyt jo itkettää. 10 metrin saksalainen. Ei! Se on varmaan pakko tehdä taas. Tätä ei haluaisi tehdä kukaan, mutta ihmiset. Ei auta muuta. Nyt sitä kanavaa tilaukseen, 70 tonnia täyteen ja peukut ylös. Kyllä mä sen teille teen. Ehkä se herättää mua tai ehkä ei, mutta... Mä tein Jara viime videolla buddha, joten mä en tee tätä. Sen mä sano. Mut Saksa on kyllä pahempi. Mitä Paki on mieltä? Kympistä perseelle. Mä henkilökohtaisesti itse tykkään siitä tempusta kaikkein eniten. Se on hienoin mahdollinen tempu. Kiipeäpä kiipeä. Auta! No mä tuun hakee sut tuolta. Jo. Tuut sitten kanssa. No niin hyvä. Luotto on korkealla. Let's go. Kunnolla! Let's go. 3, 2, 1. Se on pakko tässä. Te läsähtikin aika kovaa. Kävelykin tekee pohlot. Äijät, nyt oikeesti tilaa kanava, seuraa siellä TikTokissa. Tuliko jälkeä? Täällä näkyy vähän. No, kerran kesässä on pokku tuohon. Kyllä tää antoi mulle jotain uutta vesikauhua. Eli tilaa vesikauhu muuten YouTubessa. Nyt se kympi saksalainen on tehty niinku näitä. Tässä on hetki mennyt toipumiseen. Täytyy sanoa, että tota hyppy oli kaikista eniten pyydetty. Oikeesti varmaan 50 tyyppiä pyystää tätä, olkaa hyvä. Onko kehittynyt jäljet? No. Tää on paha tää. Joo. Toi on tollanen luiru.
Joo, tää värisee. Vaikka sanoit, kyllä tää otti aika paljon, se myös antoi kyllä pientä vesikauhua, mutta nyt lähdetään vetämään päivän viimeistä hyppyä. Tätä varmaan kukaan ei varsinaisesti pyytänyt, mutta se minkä vedin vitosesta aiemmin, eli se minikimin taitto kierre kartsahomma, niin mä lähden vielä kympistä haastaa sitä ja sit tää on tässä. Olisi kyllä kiva hyppiä enemmän, mutta toi saksalainen vei kyllä voimaa. Joten ehkä täytyy tehdä part 2 tästä, jos te haluatte tehdä part 2 tästä, niin laittakaa vaikka se 10 000 likeä ja kommentoi, että mitä hyppy haluat ensi kerralla, mutta nyt lähdetään vielä päivän viimeiseen. Saudat minikimille vaan tästä hypystä, sillä mä olen oppinut tai löytänyt. Ja Alicante. Niin, Alicante ihmiset, käykää siellä. En tiedä. Lähdetään vetä. Siellä on kuiva harjoittelu käynnissä, tää on kyllä erittäin kuumottava temppu, ainakin ekaa kertaa. No niin ihmiset, se on semmonen homma, että tää alkaa olemaan tältä erää tässä. Kiitos Nino, oli kyllä hauskaa. Kiitos, oli. Mä en tiedä, oliks tänään vähän liian aikana aamu tai jotain, että oli vähän hakemista, mutta hauskaa oli kuitenkin ja jotain lähti, niin ihan. Kyllä, lähti. Eli kyllä tää tullaan vielä, comeback tulossa. Niin kuin te halusitte, niin Nino tulee sieltä vielä, että älkää luulko siitä mitään. Ja muistakaa tilaa vesikauhu. Muistakaa ennen kaikkea se ja tilatkaa nyt tää meikänkin kanava. Kyllä mä sanon, että 10 000 likeä, niin tehdään ainakin jossain vaiheessa part 2. Ninon kanavat seuraukseen ja Snapchatit on kans tärkeä, niin ottakaa ne haltuun. Ottakaa muuten mun snappi haltuun, sehän on Nino Arling. Kyllä, ja meikän on Araterno, sitä ei muuten pysty vaihtamaan. Mä yritin eilen selvittää, niin ei pysty, niin kyllä mä oon loppuun asti Araterno. Muistakaa se, kommentoi vaikka Araterno, niin tietää, että oot kattonut video loppuun asti. Ja nyt me lähdetään tästä kyllä toipumaan taas näistä pikku osumista. Hyvää yötä ihmiset. Hyvää yötä, kello 11 aamu, mutta GN.